Eräänä perjantaina löysin kellarista vanhan pleikkari kakkoseni. Mieleni teki pelata sillä jotakin, mutta en keksinyt, että mitä. Sitten muistin mukavan lapsuuden pelini, Sly kakkosen. Minulla ei kuitenkaan ollut tätä peliä, sillä olin myynyt sen joskus. Kävin läheisessä pelikaupassa katsomassa, löytyisikö sitä sieltä. Pitkään etsittyäni olin jo luovuttamassa, kunnes huomasin sen. Tai siis, melkein. Pelin kansi ei ollut aivan samanlainen kuin yleensä. Normaalisti siinä lukisi Sly 2 Konnakopla, mutta tällä kertaa siinä luki Sly 2 Murhakopla. Normaalista poiketen Bentleyn varsijousi osoittikin Slyta kohti. Hahmojen silmistä näytti tulevan hyperrealistista verta. Ikärajaksi oli merkitty 18. Ajattelin, että tämä oli vain jotain pilaa ja ostin pelin. Se maksoi 6,66 €. Kotiin päästyäni käynnistin pleikkari kakkosen ja odotin innoissani. Mutta tällä kertaa jokin oli hullusti. Hahmot olivat alussa mustia! Järkytyin tästä aivan sairaasti, mutta sitten tajusin, että se oli vain bugi, joka tapahtui vain kerran. Kun pääsin pelaamaan, alkoi tapahtua kummia. Huomasin, että Sly ei kulkenut nopeasti sitten ollenkaan. No, ehkä Slyn kunto on vain hieman huono, fiksuna poikana päättelin. Peli jatkui hetken aikaa aivan normaalisti. Pian kuitenkin tapahtui jotain todella outoa. Odotin Mörin ukkoshyppyhuutoa, mutta sen sijaan hän huusikin murhahyppy. Kiljaisin niin kovaa, että äitini lempimaljakko tippui lattialle ja meni aivan säpäleiksi. Voi helvetti sentään, ajattelin. Miten selitän tämän äidilleni? Sitten tulin tosi vihaiseksi. Mitä ihmettä juuri tapahtui? Tämän typerän bugin takia äitini maljakko hajosi. Möri alkoi nostaa kaltereita Slyta varten, kuten ennenkin. Yhtäkkiä Bentley huusi kaukaisuudesta. Paina näppäimiä nopeasti, jotta voima pysyy ylhäällä. Se tarkoitti, että minun piti siis itse nostaa kalterit. En kuitenkaan ehtinyt reagoida tähän, joten kalterit tippuivat suoraan Slyn päälle. Sly kuoli siihen paikkaan, mutta hän ei litistynyt koomisesti kuten yleensä. Hänen luunsa olivat murskaantuneet ja verta oli ympäri huonetta. Möri vain tokaisi tähän kylmän viileästi. Sori, kamu. Ja naurahti ilkeästi perään. Olin todella järkyttynyt. Odotin Slyn respawnaamista. Kuva feidaantui mustaksi. Odotin varmaan 10 sekuntia, kunnes musta ruutu muuttui mustaksi. Sen jälkeen ruudulle ilmestyi teksti, joka oli kirjoitettu hyperrealistisella verellä. Siinä luki, mikset painanut näppäimiä nopeasti. Olin aivan raivoissani. Olin juuri sulkemassa tätä typerää bugista peliä, kunnes tajusin jotain. Peli ei ehkä ollutkaan buginen. Se oli hakkeroitu. Siinä oli oltava ainoa vaihtoehto. Eivät nämä voineet olla vain bugeja. Minua kiinnosti todella paljon, mitä tällä hakkeroidulla pelillä olisi tarjottavaa, joten tartuin takaisin ohjaimeen. Painoin Start-näppäintä, joka aukaisi valikon, jossa oli vain yksi vaihtoehto. Poistu DVD-valikkoon. Ihmettelin, että mikä himputin DVD-valikko. Mitä ihmettä tämän hakkeroijan päässä liikkui? Painoin kuitenkin siitä, sillä en voinut tehdä muutakaan. Yhtäkkiä huomasin olevani jakson valikossa. Mitä ihmettä se puhe DVD-valikosta sitten oikein oli? Ajattelin, että ehkä peli viimein muuttuu normaaliksi. No, eipä tietenkään. Tietenkin se sadistinen paskeainen oli hakkeroinut jaksovalikonkin. Vaihtoehtona oli vain Graveitterin kenttä, sillä muiden pahisten naamat olivat veren peitossa, eikä heidän kenttinsä päässyt. Menin siis Graveitterin kenttään. Alussa ei kuitenkaan tullut kutskeneja. Aloitin Bentleylle suoraan vankilan sisältä. Ihmettelin, että miten oikein pelastan Slyn, jos hän on kuollut. Juoksin kuitenkin Slyn selille, ja se oli suurin virheeni koskaan. Sillä se näky, mitä näin, oli todella kammottava.
sellissä ei ollut kokonaista slaita. Vain slain pää. Minusta tuntui, etten voinut hengittää. Tämä on vain typerä hakkerotu peli. Toistin päässäni, mutta ajatus silti järkytti minua. Juuri kun olin pääsemässä siitä yli, huomasin, että slain suu liikkui. Sly oli siis vielä elossa. Hän ei kyennyt tuottamaan ääntä, mutta pystyin lukemaan huulilta, että hän sanoi: auta! Tämä oksetti minua. Tajusin, mitä minun oli tehtävä. Minun piti päästää Sly tuskistaan. Löin Slyn päätä aivan täysiä Bentleyn varsijousella. Sly kuoli lopullisesti. Itkin aivan kamalasti. Huomasin, että käteni alkoivat muuttua vihreiksi, selkääni alkoi kasvaa kilpi, naamani kasvoi vaaleanpunainen kuono ja perseeseeni lyhyt häntä. Huomasin, että minusta oli tullut Myrin ja Bentleyn yhdistelmä. Olin hullumurhaaja, joka tappoi Slyn ensin Myrillä ja sitten Bentleyllä. Mieleni teki tappaa lisää. Juoksin ulos talostani, lähdin kadulle tappamaan porukkaa. Olin tappanut jo 5 ihmistä ja minusta tuntui ihanalta olla hullu verenhimoinen kilpikonnan ja virtahevon risteytys, joka murhaisi kaikki. Tapoin koko naapuruston, kunnes päähäni tuli taas järkeä. Miksi ihmeessä olen tappanut viattomia ihmisiä? Rupesin itkemään. Miksi minusta oli tullut murhaaja? Miksi näytän Bentleyltä ja Myriltä? Yhtäkkiä Sly käveli kulman takaa. Olin ihan hitsin järkyttynyt. Miten videopelihahmo voi olla oikeassa maailmassa? Sly sanoi minulle: sinkin hullu murhaaja. Tapoit koko naapuruston ja tapoit minut siinä typerässä pelissä. Saat maksaa teoistasi. Nyt minä tapan sinut. Yhtäkkiä Slysta tuli luuranko ja alkoi soimaan siisti musiikki. Minusta muuttui sydän ja kuolin heti Slylle. Yritin uudestaan ja kuolin taas Slylle. En voinut voittaa Slyta. Sly tappoi minua ikuisesti ja minua alkoi todella ärsyttämään. Juoksin kotiin ja suljin pleikkarin. Se ei auttanut mitään. Näin Slyn yhä ulkona valmiina tappamaan minut 100. kerran. Olin yhä puoliksi Bentley, joten päätin ampua Slyta unitikalla. Sly nukahti ja sain tapettua hänet. Olin iloinen. Voisin jatkaa taas murhaamista. Yhtäkkiä paikalle tuli muumipappa, joka sanoi: ai ai ai. Sitten hän tappoi minut.